Hei vaan kaikille ja oikein hyvää lauantai-aamua. Mä ajattelin, että mä pidän tänään hiemoisen My Day-päivän, sillä tänään tulee tehtyä vähän kaikenlaista. Mä tapaan tänään mun ystäviä, on Nukkemiitti. Sitten mulla on yksi video jo, mitä pitäisi editoida, että tänään tehdään vähän hommia. Niin, ja sitten tiettäkö, tänään on ensimmäinen lokakuuta, eli sokeriton syyskuu on ohi! Eli tänään ostetaan litran jäätelö ja mä syön sen ihan kokonaan kerralla. Päivä näyttää ihan kivalta. Nyt on satanut jo muutaman päivän, että kiva jos aurinko nyt paistaa. Yes. Mutta eiköhän aloiteta aamupuuhat, niin päästään lähteä vähän kaupungille. Kyllä mä täällä menen. Mun täytyy vaan laittaa tänne sortsit alle. Ihan vaan turvaamaan mua. Nyt asuni on täydellinen. Mulla on kantapää reikäiset polvisukat jalassa. Jos tää hetki on aina, tekee kipeää, kun elefantin painon alle jää. Okei, laitetaan vähän hiljaa. Nyt kun on meikki valmis, niin mennään peseen hampaat ja sitten lähdetään kello alkaa olemaan 12. Maailma näkee sen. Nyt on kangaskassi täynnä pyyhennyyttejä. Siellä on nukkeja. Sitten lähdetään. Parini. I know Stradamus. Just se. All boy. Paisti the note. Nukkemiitti on ohi ja nyt mä suuntaan Sokokselle, koska mä haluan suklaajäätelöä. Back to home. Mä oon kuuma. Ihan kun tää on niin sotkusta taas, koska mä soittelen eri vaatteita. Mun piti tyhjentää tää roskis. No tyhjennetään se nyt ja viedään heti, ettei se jää. Tää oikeesti alkaa haistaa jo, niin pakko viedä pois. Ei kukaan tiskaamaan haluaisi tänne tulla. Mulla olisi vähän tiskiä täällä. Mutta joo, nyt jäätelöä. Tästä illasta taitaa tulla sittenkin aika mielenkiintoinen. Mun yksi ystävä lähetti viesti, että pääsisikö käymään, koska se ei haluaisi mennä vielä kotiin ja se nyt on täällä keskustassa, niin sanoin, että tuu vaan ja nyt mun ystävä on sit kai tulossa tänne. Joo, tosiaan Emmi tuli tänne ja me tai yllätettiin uudestaan, siis tää oli vähän niinku tämmönen extempore juttu. Ja sitten isä äsken soitti ja se oli tuossa ulkona, parkkiruudussa, että lähdekö syömään, joten nyt me joudun sanoa Emmille, että sori. Mutta mä menen nyt syömään. Täytyy sammutella täältä valoja. Oli moikka! Nähdään taas! Tää päivä menee vaan oudoksi, mutta ei se pitää. Gracias.
Ehin ottaa jo farkut pois jalasta. Mutta ihan ihme päivä, tämmösiä extemporeja juttuja koko ajan. Että mä en nyt saanutkaan sitä videoa varmaan editoitua, ellei mä nyt tee tämmöstä yömyöhäilyeditointia tässä. Please muistuttakaa mua, että ensi kesänä mä en tee summer bucket listaa, koska tän editoiminen on todella vammasta. Mä en nyt jaksais. Joskus tää on oikeesti tehtävä ja tää on niin myöhässä jo nyt, että voi voi. Nättiä. Hampaat ja naama pestynä. Voin ihan hyvin alkaa nyt nukkumaan. Mä en saanut ihan tuota videoa vielä valmiiksi, että mä teen sen sit huomenna valmiiksi ja julkaisen. Mutta kiitos taas hurjan paljon, että olette katsonut tämän videon. Jos oot pitänyt tästä, niin laita peukkua ylös ja paina alhaalta tilaa nappia, jos et ole vielä painanut, niin nähdään sunkin kanssa sit seuraavan videon parissa. Mutta mä alan nyt nukkumaan, joten seuraava video asti. Hei puti hei!